Hyvää huomenta, tytöt. Kuulkaas, tänään olisi teillä sitten tallin kisapäivä. Ketkäs teistä aikoi osallistua kisoihin? No, kyllä me kaikki ollaan ajateltu osallistua. Selvä. Tänään olisi siis koulukisat tiedossa ja huomenna on sitten estekisat. Ja olen saanut myös ilmoittautumisia toiselta naapuritallilta, joten sieltä tulee väkeä myös. On muuten hirveän kiva. Ei tarvi aina tapella sitten keskenään. Joo, kiva saada välillä vähän haastetta. Ei millään pahalla, tytöt. Pyh, katsotaan vaan, Heidi. Mutta nyt saisitte auttaa viemään hevoset tonne tarhoihin. Ja sitten olisi karsinoiden siivous. Ja sitten pitäisi mennä kentälle laittamaan jo aitoja valmiiksi ja sillä lailla. Voitaisiin jakautua 2 ryhmään. Toiset siivoo tallin ja toiset menee kenttää laittamaan kouluaitoja ja sillä lailla. Joo, äiti, me hoidetaan talli. Oikein hyvin ratkaistu asia, hyvät tytöt. Kiitos avusta. No niin, pikkuponit, eiköhän kipitetä tarhaan. Hyvä poika, Nipsu. Sitten Shetan sun vuoro. Mä vien nää veijarit. Laittakaas tytöt vauhtia. Milla, onko tämä sun mielestä nyt suorassa? On se. Onko tämä? Kyllä se on. Aidat on valmiina. Huhhuh, olipa rankkaa. Noi on aika painavia noi aidat. Niin ne onkin. Mutta aattele, Rebekka, kohta me mennään tuolla kuule hevosilla koulua. Niin kuin oikeet kouluratsastajat. Niin. Kenelläköhän mä muuten meen siihen kisaan? Täytyy varmaan Annilta kysyä. Mä en nimittäin tiedä. Mä meen ainakin Friidalla. Me ollaan harjoiteltu tosi kovasti sen kanssa. Ketäköhän ne ulkopuoliset on? No jaa, sehän me nähdään sitten. Mennään nyt takas talliin. No, tule. No huomenta, Maisa. Oot sä valmistautumassa kisoihin? Ai moi, Mari. Joo, mä oon harjaillut hevoset läpitte jo. Niin voidaan ruveta pakkaa autoa. Hei, pitäisikö niille heittää loimet päälle? Varmaan aika hyvä idea. Laita tonne lavalle, kyllä ne siellä pysyy matkan ajan. Joo, mä laitan. Sori nyt vaan, Rontti, mutta sä et pääse mukaan. Sä saat jäädä tänne, senkin tallikoira. Eiköhän laiteta hevoset koppiin. Joo. No niin, sinne. No ja seuraava. Noin. Kiinni on. Sitten mennään. Hyvä. Käydäänkö ensin tuolla Annin juttusilla?
Joo, mennään vaan. No tervetuloa tytöt. Minä olen Anni, Nallen tallin omistaja. Taisimme vilaukselta nähdä siellä Markon valmennuksessa. Joo hei, mä olen Mari ja tässä on mun sisko Maisa. Kiva kun järjestit kilpailut. On niin mukavaa kilpailla. Joo, ei muuta kuin hevoset kuntoon ja lämmittelemään. Oman tallin väki tulee kans kohta tähän. Olis ollut kyllä kiva kiertää tallia ja tutustua vähän paikkoihin. No hei, ilman muuta, mutta täytyy keksiä joku tytöistä teille vähän oppaaksi. Joo, ei ole todellakaan kiire, ei. Kisataan ensin. Terve! Mä tulinkin jo. Joo, tosiaan tässä on meidän tämän päivän tuomari Ellen. Ellen katsoo tämän koulukisan tuomaroinnin ja minä kirjaan. Juu hei, minä olen Mari ja mä oon Maisa. Mukava tutustua Ellen. No ei muuta kuulkaa kuin areenalle. No niin, ootteko valmiita? Eiköhän mennä testaan kuka on paras. Hei anteeksi. Joo. Oiskohan täältä voinut lainaa satulaa? Mun satula meni just poikki. Oh. Joo, totta kai. Käy tuolta tallin satulahuoneesta hakemassa. Hei, kiitos tosi paljon. Tiedätkö mitä, Maisa? Täällä on ihan sairaan makea talli. Satulahuonekin oli tosi hieno. Sun täytyy käydä kattoo sitä. No täytyy kysyä, jos pääsis kierrokselle. No niin, tervetuloa koulukisoihin. Ja ensimmäisenä meillä on Kiira ja Tuuli. Tervetuloa. Ole hyvä. Voi vitsi, toi Kiira on kyllä hyvä. Olipahan rata. Ja tervetuloa seuraavaksi Iida ja Valko. Nämä on kyllä tosi hyviä ratsastajia. Tsemppiä. Seuraavaksi on Heidi ja Rosa. Ja ratsasta.
Hyvä, kiitos. Vähänkö sä oot taitava? Meni niin hienosti. Rosa on aika taitava. Seuraavana vois tulla Maisa ja Kilda. Voi ei, tuokin tyttö ratsastaa noin hienosti. Miten me pärjätään, Rebekka? No en kyllä tiedä. Hyvä, kiitos. Seuraavaksi voisi tulla Milla ja Frida. Hyvä, ole hyvä. Voi ei. Hei, anteeksi, mutta mä unohdin radan. Voiko aloittaa alusta? Valitettavasti kisasi päättyi tähän. Hylätty. Voi harmi. Seuraavana sitten Rebekka ja Belle. Mua kyllä vähän jännittää. Älä huoli, kyllä se hyvin menee. Hyvä, kiitos. Sitten meillä viimeisenä Mari ja Roo. Oi. Ai. Hei, Mari, ootko kunnossa? Joo, oon mä. Mitä ihmettä tapahtui? Roo taisi kompastua. Sit mä vaan horjahdin. Valitettavasti tämä on hylätty. Hei, ei se mitään. Näitä sattuu. Joo, ei se mitään haittaakaan. Toivottavasti Roo on kunnossa. Tämän koulukilpailun voitti Heidi ja Rosa. Ja toiseksi tuli Maisa ja Kilda. Ja kolmantena Iida ja Valko. Hyvä tytöt. Onneksi olkoon, Heidi. Kiitos. Onneksi olkoon, Maisa ja Kilda. Kiitos. Ja onneksi olkoon, Iida. Kiitos.